Hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat, ja tervetuloa. Olemme kokoontuneet tänne kunnioittamaan hienoa miestä ja tutkijaa sekä palkitsemaan häntä siimajalkaisia koskevista sekä geologisista tutkimuksistaan. Herra Charles Darwin, olkaa hyvä. Nyt Darwin on varmasti onnellinen. Ehkä, jos perheessä asiat olisivat toisin. Mitä on tapahtunut? Anne on menehtynyt. Kamalaa. On melkein päätöksessään ja olen suostunut tämän tiivistelmän julkaisuun. On osoitettavissa, että tämän maailman lukemattomat lajit ovat käyneet läpi muuttumisen ja sopeutumisen. Minusta on luulla, että se omena, joka sieltä puusta tippui päähäni ja tuli häpeälläksi. Ja sinua ne pitävät ihan apinana. Hyvät naiset ja herrat, olen tullut osoittamaan tyrmitystykseni Charles Darwinin evoluutioteorian johdosta ja sen takia, että se on saanut niin uskomattoman määrän kannattajia. Näinkö hurskas ihminen on kääntämässä selkänsä Jumalalle, joka hänet on luonut? Lisäksi Darwinin teoriahan on täysin järjetön, miten en kuva ostereista tai naurista voisi yllättää kehittyä ihmisiä. Charles Darwin uskoo asiansa siinä, missä tekin uskotte Jumalaan, mutta hänen uskonsa ei ole sokeaa. Hänellä on sen verran itsekritiikin tajua, että hän näkee teoriassaan aukot. Eikä hän yritä kieltää niitä tai keksiä niitä verukkeita, vaan hakee niihin vastauksia. Usko ei tarkoita sitä, että pitäisi sulkea silmänsä tosiasioita. Tuohan on röyhkeä. Tämä on aivan hirveä! Itse kuningatar Victoria. Hän on niin kaunis, paljon kauniimpi kuin kuvissa. Ja tuoksuu ihan myskille ja laventelille. Ihana nainen. Palvelin, täällä on taas joku rotta. Darwin sanoo, jatkoi nyt Lavenius, että muurahaisten aiheuttavat kummallisinta ainetta maassa. Teidän lakiin nämä oikeutenne, niitähän minun pitikin ampua. Oli leikkani tuollainen hieno, se ei ollutkaan tietoa hienoa. Siellä hälyttää ihmisen kyttää, kehityksellä se kerskailen, ja nousi jo kaikkien raivoon. Ettekä se vietävän raivoon, ja niin mä aikoon helvetti soikoon, akkoja, ukkoja, apinoista. Mutta isä ilman pappi, siksi lautu ääni ja sappi, tuosta ne kuulumisuutta ja apinat on niin
Se on Anne. Isä. Anne kutsuu minua. Anne. Mennään Anne luo. Charles Robert.